Morjes ja tervetuloa Tekoälytestissä kanavalle. Mun nimi on Nittymän Jukka ja jos oot kattanut aiemmin mun videoita, niin huomaat, että joku on hiukan muuttunut. Oon rakentanut tämmöisen toisen studio-setupin itselleni tähän mun etätyöpisteelle. Ajatuksena on se, että olisi hiukan helpompi tai ainakin nopeampi tehdä sitten näitä videoita. Vähän aikakortilla. Hommaa piisaa, se on tietenkin mahtava juttu, eli konsultointia ja webinaaria ja valmennusta ja ihan sitten projektiakin teen joka päivä ja niinpä sitten on jäänyt vähän nämä videot tekemättä ja sitten myös mun akateemista puolta olen edistänyt, eli ensimmäinen artikkeli rupeaa olemaan aika hyvällä mallilla ja siitä sitten varmaan jossain kohtaa myöhemmin vähän lisää, mutta ajattelin, että mennään nyt sitten tänään katsomaan sellaista vanhempaa, tai en voi sanoa näiden kohdalla, että vanhempaa, mutta aiemmin testattua text-to-speech tai text-to-voice tekoälyä kuin Eleven Labs, eli on sillä englanniksi tehnyt testejä ja se on tosi hyvä ollut jo siinä, mutta nyt siihen tuli ihan hiljattain sitten tällainen päivitys, jolloin mahdollistui suomeksi tekeminen ja myöskin omalla äänellä kouluttaminen. Ja olen valmistanut siihen sitten tämmöisen lyhyen tekstin ChatGPT:n Plus-versiolla, jota kyllä sitten aika paljon vielä muokkasin, niin katsotaan, miten se sitten toimi. Eli tässä on tämä koulutusinterfeissi ja laitoin siihen muutaman tuommoisen ääninäytteen, joita luin eteen ja sitten vähän on kertonut, että millainen ääni on kyseessä ja sitten täällä on tämmöinen tärkeä, eli mä vakuutan, että mulla on oikeus käyttää tätä ääntä ja tämä on tärkeää silleen niin kuin mun mielestäni, että ei kouluteta sellaisilla äänillä, joihin ei ole oikeutta tai lupaa. Oma ääni on siinä mielessä turvallisin, että ei tarvitse miettiä sitä sen enempää, mutta niin varmaan tullaan näkemään erilaisia sitten tämmöisiä epäeettisiä käyttöjä, niin kuin kaikilla työkaluilla, mitä ihminen keksii, oli se sitten keittiöveitsi tai auto tai sosiaalinen media. Kaiken maailman metkut kyllä ihminen keksii. Se ei ole se itse väline, vaan kyllä se on sitten se ihminen, ketä sitä pitäisi olla vastuussa ja on vastuussa tekemisistäänkin. Näin, mutta se siitä aiheesta on tosiaan tämän tehnyt jo valmiiksi ja tehdään niin, että mä nyt aluksi soitan tuolla Eleven Labsilla tuon mallinnuksen ja sitten sen jälkeen mä luen sen omalla äänellä, niin voitte verrata, että onko niissä eroa, jopa kumpi parempi, jos siltä tuntuu. Itsestä on mahdoton sanoa. Oma ääni kuulostaa aina niin oudolta joka tapauksessa kuultuna. Mutta yhtä kaikki, niin laitetaan pyörimään ja kuunnellaan. Visuaalinen viestintä on erittäin tehokasta, sillä se vaikuttaa sekä järkeen että tunteisiin. Kuvat prosessoidaan jopa 60 000 kertaa nopeammin kuin teksti, ja ne menevät suoraan pitkäkestoiseen muistiin, kun taas sanat käsitellään lyhytkestoisen muistin kautta. Visuaaliset elementit voivat korostaa puhutun tai kirjoitetun sanan merkitystä, tuoda esille ristiriitaisia näkökulmia tai vahvistaa tietojen säilymistä muistissa aiheuttamansa voimakkaan tunnereaktion takia. Kyllä se nyt mun mielestäni vallan mainio on. Mä luen sen nyt omalla äänelläni tuosta seuraavaksi ja saatte sitten arvioida tosiaan sitä eroa. Visuaalinen viestintä on erittäin tehokasta, sillä se vaikuttaa sekä järkeen että tunteisiin. Kuvat prosessoidaan jopa 60 000 kertaa nopeammin kuin teksti, ja ne menevät suoraan pitkäkestoiseen muistiin, kun taas sanat käsitellään lyhytkestoisen muistin kautta. Visuaaliset elementit voivat korostaa puhutun tai kirjoitetun sanan merkitystä, tuoda esille ristiriitaisia näkökulmia tai vahvistaa tietojen säilymistä muistissa aiheuttamansa voimakkaan tunnereaktion takia. Itseäni kyllä hämmentää se, että kuinka hyvin se ottaa juurikin näitä mun
katkoksiani ja kun mä mietin, että mitä mä oon sanomassa ja mikä se suurin piirtein se seuraava sana on. Ja sitten myöskin nämä sisään-ulos-hengitykset on todella hyvällä tarkkuudella. Ja täytyy sanoa, että on se kyllä aika huikea mun mielestä. Niin mitä mieltä sä olet? Ja kokeilu ei jää tosiaan hinnasta kiinni, kuten täältä nähdään, niin ilmaiseksi pääsee alkuun. Sillä ei ole kaupallista käyttöoikeutta luonnollisesti ja sitten tämä starteri on ensimmäisen kuun $1 verran, eli ei todellakaan ole paha. Ja sillä saa jo 10 ääntä koulutettua ja kaupallinen lisenssi löytyy, 30 000 merkkiä. No, se ei nyt hirveästi ole, mutta kyllä sillä nyt jo jotain tekee. Sellainen on Eleven Labs text-to-speech tekoäly. Ja laita tosiaan kommentteihin, mitä mieltä olet, onko ihan käyttiskamaa jo vai vielä kuraa. Paina peukkua, pistä kanava tilaukseen ja kiitos kun jaksoit katsoa ja nähdään sitten taas seuraavassa videossa. Morjes. Sellainen on Eleven Labs. Tästä voisi tehdä tämmöisen bloopersin tuonne loppuun, jo niin paljon teinkin.